Hei, minä olen Neija Visma Blandiskiltä. Blandisk on digitaalinen vuosikello, jonka avulla organisaatiot voivat luoda koko vuoden suunnitelmat yhteen selkeään näkymään. Seuraavassa kerron teille, miten autamme organisaatioita ratkaisemaan haasteet, jotka liittyvät vuoden aktiviteettien hahmottamiseen sekä organisointiin. Usein meille asetetaan yhä suurempia vaatimuksia niin suunnittelun kuin ajankäytön optimoinnin suhteen. Organisaation toiminta jakautuu useisiin eri osiin ja prosesseihin, joiden ratkaiseminen vaatii vahvaa yhteistyötä niin osastoiden kuin työntekijöiden välillä. Monissa organisaatioissa kuitenkin koetaan, että kokonaiskuvan hahmottaminen on hankalaa ja aktiviteettien organisointi eri toimijoiden välillä on haasteellista. Ja mitä tapahtuu, kun kokonaisuuskuva katoaa? Eri osastojen työntekijöiden suunnitelmat eivät kohtaa. Tästä seuraa ikäviä päällekkäisyyksiä ja pullonkauloja. Suunnitelmallisuus katoaa sekä yhteistyö vaikeutuu. Blandisk luotiin vastaamaan näihin haasteisiin. Blandiskin avulla organisaatiot voivat jäsentää monitasoiset prosessit yhteen selkeään näkymään, josta jokainen voi määrittää oman näkymänsä roolinsa perusteella. Intuitiivinen, visuaalinen ja käyttäjäystävällinen työkalu, joka helpottaa yhteistyötä ja selkeyttää suunnittelua. Kaikki osastot voivat työskennellä yhdessä ja jakaa niitä, esimerkiksi eri alustoille kuten Teamsiin. Näin suunnitelmat ovat kaikkien nähtävissä. Luo maksuton käyttäjätili ja kokeile Blandiskia 14 päivää ilmaiseksi. Tai ota yhteyttä, niin kartoitetaan yhdessä, olisiko Blandiskista myös teille hyötyä.